me olemme saaneet tänne vieraita. Vieras on aivan ihana. Hän on valloittava, hurmaava ja myöskin niin kuin siis voisi jopa sanoa ystäväksi. Oi. Ernest Lawson. Ihanasti sanottu. No eikö se nyt kuitenkin... Tunne on molemmin puoleinen. Eikö me nyt kuitenkin olla jo sen verran pitkään tunnettu? Ollaan me kyllä tunnettu varmaan jo tässä vuosikausia. Niin. Mutta kyllä ihan olet... ystäviksi. Niin, aika löyhästi hän käyttää sanaa ystävä sitten kuitenkin. No voi jumala. Eikö se oikeasti? Okei. Okay, niin kerran koittaa vähän jotain syvällisempää tunnesidettä, niin sitten tulee torjuntoa. Tämän takia mä oon aina yksin. Mutta Erkku, ihanaa kun pääsit tulemaan vieraaksi. Kiitos kun sain tulla. Ihan ensimmäinen kysymys, niin mitä sä oot tehnyt sun käsillä? Sulla on nykyään kauheat haulikot. Herranen aika, nyt tulin tosi tietoiseksi itsestäni. Teettekö te sitä, että kun te olette käynyt salilla, niin sen jälkeen te vähän kääritte hihaa silleen niin kuin mukaan kasua. En ole käynyt hetkeen salilla. Kun nyt mä tajusin, että mä en ole käärinyt näitä silleen sopivasti. Ai katsot silleen, no ei, kun ne on tosi istaa niin XXL tai paino, niin kaikki on, no ei ne niin kummoiselta näytä. Mutta jos mä olisin käärinyt, niin kaikki on silleen. Järkyttävä kokonainen hantu. Mun mielestä toi on semmoinen asia, mikä pitäisi kertoa aina ennen kuin tulee mihin tahansa porukkaan, että hei, niin tää paita muuten, mikä mun päällä on, niin on sit XL. Eikö niin? Kai tää tajutte, että jos mä näyttää niin näin sopivalta mun päälle, se tarkoittaa sitä, että mä oon aika järkkykunnossa itseasiassa. Niin, että miettikä, jos mulla olisi niinku mulle tarkoitettu paita. Niin, miltä mä sitten näyttäisin. Jep. Ja toi on myöskin oleellinen tieto kertoa heti. On. Heti, mutta miten sulla menee? Kiitos, mulla menee ihan hyvin. Syksy on lähtenyt pyörättämään ja sehän tarkoittaa taas sitä, että pääsee tekemään kivoja juttuja kivoja ihmisten kanssa ja mä oon siis lomaillut enemmän kuin vuosikausiin. Mä pidin siis pisimmän kesäloman sitten opettajavuosieni, että mä en ollut sitten vuoden... Miten se on mahdollista? No ihan vaan kun sanoo ei. mä en tiedä, onko se kokeillut koskaan. Mä pidempiä kesälomia kuin opettajien kesälomat. Ei se ihan yhtä pitkä ollut kuin opettajien kesäloma, mutta siis kun mä oon vähän huono ollut sanomaan ei, niin sitten mun kollegat, jotka on ollut alalla paljon pidempään, on välillä kattunut ja sanonut, Erkko, että ei sun tarvitse niinku kaikkea tehdä, sun tarvitse kaikkeen mennä. Te varmaan tunnistatte kanssa tämän, että on tosi vaikea kieltäytyä, koska on kiva juttuja. Ei se ole siitä, että niinku... Ja pelko siitä, että sit sen jälkeen kukaan ei enää soita ja kysy seuraavaksi. Ennen kaikkea, sä tiivistit just sen, että jos mä sanon ei, niin ei ne halua mua enää jatkossa. Ja totuus se keskustelu menee siis meidän alalla aina näin, että silleen, että olen väsynyt, tuntuu siltä, että teen liikaa. Sitten joku kollega sanoo, että me ollaan katsottu tässä vieressä, että sä teet varmaan vähän liikaa, etkä suosittelen tekemään hieman vähemmän, koska sit ei pysty kohta tekemään enää mitään. Sitten sä oot silleen niin kuin, että no joo, mutta että mua hiukan vaan sit jännittää se, että jos sanoo niin kuin ei, niin että sit soittaako ketään. Ja sitten tää toinen kaveri sanoo aina sitten siihen tietysti, että totta kai soittaa, että hyville tekijöille on aina töitä ja näin se menee. Ja sit samaan aikaan me kaikki tiedetään, että se on paskapuhetta. Ja se haluaa vaan ne sun duunit, mitkä sä kieltäydyt. Just näin, joten me ei luota kehenkään tällä alalla. Joo, ei, me ei luota tässäkään porukassa, niin ei ole minkäännäköistä niin kuin semmoista luottamuksen piiriä olemassa. Me kaikki janotaan toistemme tuoleen tässä. Erityisesti Osku, joka on tuolla takana. Ennen kaikkea. Mutta se mitä sä uskalsit sanoa ei? Mä uskalsin sanoa ei sitten esimerkiksi yhdelle kesäteatteriprokkikselle. Mä oon nyt tehnyt monta vuotta kesät täyttänyt kesäteatterilla. Se on ihan hirveän hauskaa ja ihanaa, mutta tällä kertaa mä olin silleen, että ei, että nyt me ollaan vaan perheen kanssa. Ja suosittelen teillekin, jos ette kokeilu. Mä sanoin kaas yhdelle kesäteatteriprojektille ei. Niin. Ja sit mulla on semmonen olo ollut koko ajan, että ei saa enää toista kertaa soita. Ei enää ikinä. Ja sitten mä kuuntelen, että kun äijä alkoi sanoa, että joo, yhdelle kesäteatteriprojektille, että ei, ei. Tää on vaan muuta haavan. Nyt kiinnostaa, että kumpa ne kysyy ekana. Niin. Että oliko kieltäydy, soitti mulle, mä kieltäydy, vai toisinpäin? Mä veikkaan, että sua kysytään niihin oikeisiin kesäteatteriin. No. Siellä oli oikeasti hyvä porukka. Niin se on tosi. Niin oli, se oli vielä pahempaa. Erkkuhan menossa ensi kesänä sinne. Niin, kuulin, että joku kieltäytyy. Ei, mutta kysyttiin kyllä, ja mä olisin ihan tosi mielelläni mennyt, mutta koska jonkun kanssa pitää tehdä täällä Pasilassa tämmöistä ohjelmaa, niin sit se ei ollut vaan mitenkään mahdollista. Ja myönnän, että vaikka ymmärsin ihan täysin, että ihminen jolle kerroin tämän, niin hän oli silleen totta kai, että varmasti ymmärtää, että ei voi mitään. Että näin se nyt menee. Niin mulla oli sen ensimmäinen sen olo, että mutta me lähettää joku 10 viestiä vielä perään sillä, että kai sä ymmärrät, että oikeasti, jos vaan ikinä, niin mä tuun kyllä. Se ei joudu susta, se joutuu musta. Niin. Siis olosuhteet, jos aika olisi eri. Ja mä oon miettinyt sitä, että onks niinku, tää on nyt aika niinku normaalia tällä niinku media- ja viihdealalla, mutta mä oon monesti tässä kysynyt ehkä meidän kuuntelijoilta silleen, että kuinka yleistä tää on muilla aloilla, että tulee jotain, koska mä tiedän, että headhunttaamista tehdään muillakin aloilla totta kai kuin meidän alalla, niin tuleeko tosi useasti semmoista oloa, että no jos mä nyt tähän sanon ei, niin sitten ei kukaan ei enää kysy. Ja... No siis mä oon ollut sitten niinku opiskeluvuosina, mä oon ollut esimerkiksi noissa pikaruokaravintoloissa, mä olin Heseissä töissä, niin siellähän se meni just nimenomaan silleen, että jos pomo
kysyy, että hei, että Erkku, olisi sunnuntaivuoro tarjolla, tupla liksa. Ja sitten jos köyhänä opiskelijana on silleen, että en mä, niin siinä on niinku jono se työkaveri, jotka tulossa. Motherfucker, I'm going to take that burger money. Et, et siellä se kyllä menee hyvinkin reellisesti silleen. Niin. Niin, no voisin kuvitella näin. Mm. Me puhuttiin äsken yksin olemisesta, niin musta tuntuu ainakin, mä en sua niin hyvin tunne kuitenkaan. Niin me ei ole ihan ystäviä no, vielä. Ei, mä meitä vielä ystäviksi sanoiksi, mutta hyvän päivän tuttuja ja ehkä jopa semikavereiksi. Niin, mutta sä vaikutat siltä, että sä viihdyt hirveästi ihmisten kanssa. Ihmisten ei pidä paikkaa. Eikö viihdy? Mä vihaan ihmisiä. Onko näin? Kyllä. Eli sä tykkäät olla yksin? Mä rakastan olla yksin. Okay. Jos mulle maksettais yksinolosta, niin mä ottaisin sen duunin vastaan heti. Okei. Okay. Kyllä mä vähän kärjistin, mutta mä en ole mikään siis ihmisihminen ollenkaan. Et siis kaikki, jotka mut sit niinku läheisesti tuntee, niin tietää, että mua on tosi vaikea saada mihinkään, mua on tosi vaikea kutsua mihinkään. Ja se johtuu siitä just, koska mun työ on niin sosiaalista, että aina kun mä juon jotain keikkaa, niin mähän siis tapaan satoja ihmisiä yhden illan aikana ja jutellaan, että mistä tullaan ja mitä yhteisiä tuttuja ja kaikkea tämmöistä. Niin sit kun pääsee kotiin, niin sit on vaan silleen, onneksi mua ei tarvitse enää niinku puhua yhtään kenellekään. Ja sen takia on ihanaa, että mulla on kaksi lasta, joiden kanssa mä en ole puhunut 6 vuoteen, koska... Muille sä sanot silleen, että mun pitää olla kotona, koska lapset ja sit kotona on lapset. Nyt on itin hiljaisuus aika. Nyt on itin hiljaisuus aika. Jos maksat mulle palkkaa, niin sitten. Isillä on pikkasen vähän semmoista pientä kriisiä itsensä kanssa. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt tänään niin esimerkiksi sulla on ihan hiljaa. Niin, just näin. Oletko käynyt esimerkiksi yksin reissuissa? Mä en ole yksin reissuissa käynyt, mutta mä harrastan esimerkiksi siis leffassa käyntiin yksin. No okei, siis... siitäkin puhuttiin. Mä en ole ikinä käynyt. Ja kyllä mä nautin. Mä pelkäsin joskus silloin, että mä en nauttisi, mutta sitten hyvin nopeasti huomasin, että no ei kun tää on itse ihan mun. Ja se on tosi yleistä, että tosi moni niinku kauhistelee, kun mä vaikka laitan, että ei vitsi, olipa hyvä leffa, että kenen kanssa kävit yksin, niin sitten, että miten voi yksin käydä, mutta silleen kun eihän se ole sosiaalinen tilanne muutenkaan. Ei se jutella kenenkään kanssa. Niin, mutta mä käyn myös siis syömässä yksin ihan raflaruokaa. Uutinen, että ravintolat on alkanut tekemään vähän niin kuin yksin syöville tarkoitettuja menuja ja siellä on paikkoja enemmän yksin syöville tiskille ja näin. Ihan päin. Nerokasta, koska toi on just kiusallista, että mä menen johonkin niin kuin 4 pöytään ja sit mä oon yksin, mutta toihan on ihan täydellistä. Mun on pakko sanoa, vaikka et ollut, että siis niin kuin yksin reissussa, vaan kävit hyvän ystäväsi ja näyttelijäkollega siis Penttilä Mikon kanssa kävitte tuolla Edinburghissa. Joo, kyllä, Scotlandissa. Niin, eikö te käynyt siis täällä, oiko Fringe-festareilla, joka on siis suuri komiikka, impro, teatteri, tanssi, esittävän taiteen festivaali. Kestääkö se joku kuukauden? Mitä se kestää? Se kestää mun mielestä niin kuin koko elokuun, että elokuun alusta elokuun loppuun. Me oltiin siellä 1 viikko, mutta siis se on ihan järjetön. Mä suosittelen, jos teitä tai ketään kuulijaa kiinnostaa, niin se on aivan mieletön. Joo, mä olin just sanomassa suosittelemassa kuuntelijoille ja katselijoille, että jos vähänkään niin kuin tästä aiheesta joku tuntuu läheiseltä, niin käykää katsoa, koska tää on sellainen, miten voi sanoa, semmoinen legenda. Legendafestivaali. En ole itsekään ikinä käynyt, mutta heti kun mä näin teidät siellä, niin mä olisin niin kuin, että okei, tollaiseen reissuun mä voisin lähteä niin kuin muutenkin kuin yksin, kun sitten on ihmisiä, jotka on vihkiytynyt siihen samaan juttuun, ja sitten mä tiedän silleen, että nyt me voidaan tää viikonloppu, niin me voidaan vaan puhua tästä asiasta silleen hyvällä omalla tunnolla. Se oli ihan parasta. Mitä te kävitte siellä katsoa? No kun sehän siinä se juttu onkin, että toisin kuin yleensä festareille mennään, että hei, että mitkä, että mä haluan nähdä Gaselit sillä lavalla, mä haluan nähdä Anna Puun tolla lavalla, mutta sehän niin kuin se juttu on, että okei, me voidaan tehdä joku lista siitä, että tosta koomikosta me ollaan kuultu, tai tolle joku Netflix-pessu, joka on niin kuin kovassa nousussa, mutta se juttu, miten se niin kuin pitäisi mennä, mikä mistä opittiin viikon aikana Penttilä ollut aiemmin, kun minkä mä opin, on se, että sinne mennään, sit sä oot niin kuin jossain tosi viihtyisessä pubissa, juomassa jotain paikallista viskiä. Ja sitten sä katot, avaat appia ja katot, että mitä kaikkia esityksiä on nyt meneillään. Koska koko ajan on siis 100 esitystä. Sitten me katsotaan, okei, 2 korttelin päässä on tommonen stand-up-koomikko. En ole kuullut, mutta kuulostaa kuvaus hauska. Tai tuolla talossa on jotain tanssia. Ja sitten vaan meet sinne. Mä näin 5 päivässä 16 esitystä. Ja, eli niin kuin about 4 per päivä. Ja ne oli siis niin kuin... Varmaan 10 niistä oli ihan mielettömiä. Sitten mä en ollut ikinä kuullutkaan niistä artisteista tai koomikoista tai improista. Ne oli ihan loistavia. Ja sitten ehkä 6 oli aika paskoja. Mutta sekin oli vaan niin kuin, että sä maksit joku 5 puntaa niistä. Niin mitä väliä? Sekin on kokemus. Sekin oli silleen, että okei, että varsinkin kun itse tekee komikkaa, niin vähän silleen, että toi ei onnistunut sen takia. Se oli tosi myös semmoinen, niin kuin mä pidän sitä opettavaisena. Joo, ja siis nythän on ollut trendannut isosti tämä sarja, tämä Baby Reindeer. Joo. Jossa muun muassa siis ihmiset, jotka on sen katsoneet, niin saa pienen väläyksen. Esimerkiksi
Ringenfestareista just, missä siinäkin kyseinen herra käy esiintymissä. Ehkä vähän todellisuudestakin siitä, että mitä se pahimmillaan siellä on, kun niitä esityksiä on tosi paljon. Mm. Sitten ihmiset joutuu itse järkkäämään ne niin kuin esityksensä niin, että käytännössä tulee paikalle ja siellä on joku pubin pitää, on sillä niin kuin, että joo, no, mä tämän mestan luvannut tälle festareille, että ne esiinny vaikka tuossa kulmassa. Niin, tarvitsee jotain. No mä tarvitsen mikin, ei oo. Ei oo. Okei, no mä säädän ne itse sitten jostain ja sitten esiinnytään jossain pubin kulmassa. Että siellä on just tommosia niinku pubin kulmia, tosi semmosia niinku kämäsiä loukkoja, missä oli tosi kans kiinnostava nähdä, ja sitten oli semmosia valtavia teatteritaloja, jossa on sitten tuhansia ja tuhansia ihmisiä, niin se skaala on mieletön. No mutta kun tästä nyt aiheeseen päästiin, niin sullahan niinku skaala on mieletön. Jep. Sä oot tehnyt siis, sä niinku näytellyt, sä oot niinku tehnyt improa, sä oot tehnyt komiikkaa laulaen, sä oot tehnyt stand-upia, sä oot ihan puhtaasti juontohommia tehnyt. Ja tietysti sitten niin kuin, ei nyt mennä siihen, että olet vielä niin kuin opettaja ja isomunainen jätkä muutenkin, mutta se, että mikä on sitten Ernest Lawson nyt sinun se kaikista niin kuin rakkain asia? No siis näistä. Toi hyvä, kun sä käytit sanaa skaala on mieletön tai ilmaisua skaala on mieletön ja mä taas niin kuin ilmaisen asian niin, että mulla on tosi matala vaatimustaso itselleni, että mä, niin kuin, mä teen monta asiaa, koska aivan sama, mua kiinnostaa tehdä paljon asioita, että semmoisella keskinkertaisuudella suurella, niin se mä niinku julistan keskinkertaisuutta. Mä tiedän, me ollaan molemmat oltu putouksessa. Ei, niin mä tiedän kyllä. Justiin on näin, peruutti päähän ja Suomi viihteessä keskinkertaisuudella pääsee pitkälle. Mut se, että oikeesti, onko sulla joku sellainen, että mitä sä tällä hetkellä sen kaikista mieluiten teet, vai onko se oikeesti, voitko sanoa, että se on noin diplomaattisesti, että kaikki menee? Siis mä voin diplomaattisesti ja täysin rehellisesti sanoa, että nämä kaikki asiat, mitä mä oon tehnyt ja asiat, mitä mä en ole vielä päässyt tekemään, kiinnostaa mua valtavasti. Mä oon semmoinen niinku aika helposti tylsistyvä ihminen, että mä siis rakastan vaikka improa yli kaiken. Mä oon tehnyt sitä kaikista eniten ja siinä mä koen olevani niinku vahvimmillani. Mutta jos mä tekisin elämässäni pelkkää improa, niin kun, että se olisi aina, että mä tulisin aina kertomaan teille, että hei, tämmönen improkeikka tulossa tai telkkariohjelmassa tehdään improa, niin mä kyllästyisin siihen. Mm. Se, että mä oon saanut siihen rinnalle stand-upin, niin mä oon niin super liekeissä siitä, että okei, sen sijaan, että keksitään hetkessä juttuja, niin kirjoitetaan valmiiksi niitä vitsejä ja katsotaan, miten se menee. Ja sit kaikki näyttelijän työhön liittyvät projektit on aina jotain uutta, mitkä ei ole välttämättä mun vahvuus, mutta sit aina oppii uutta ja saa niin kun lisää työkaluja siihen pakkiin, että et mä en niinku osaa tuohon sen paremmin vastata muuta kuin, että mulla on jotenkin loputon kiinnostus kaikkea uutta kohtaan ja ennen kaikkea mulla on ympärilläni yhtä silleen helposti innostuvia ja yhtä hulluja ihmisiä, jotka lähtee niihin juttuihin mukaan. Että se on niinku kaikista parasta. Niin kuin mä teenkin kombinaatio. Sehän lähtee siitä, toisella idea, toinen sanoo, että tämä on ihan paska idea, ei tehdä, mutta seuraava saattaa kyllä sanoa, että totta, miksi ei tota aiemmin ajateltu? Niin mulla on kanssa joskus ympärillä se meni noin helposti. Nykyään meillä on silleen, että se on yleensä se 10 idea, että ensin tulee 9 paskaa. Just näin. Tai se on niinku 9 paskaa, tai sitten aina sillä, että tehty. Niin. No on tehty toi, tehtiin muuten toi 2007. Mutta just toi, ja tuo mua kiinnostaa just toi, että mitä ei ole aiemmin tehty. Ja ei välttämättä puhuta maailman mittakaavassa, mutta just esimerkiksi, kun mä nyt oon ensi perjantaina tätä mun tämmöistä musa stand-up spektaakkelia järjestämässä, niin sekin lähti siitä ideasta, että okei, stand-upia ollaan tehty, tiedätkö, maailmanhistorian sivut täyteen. Musiikkia ollaan tehty. Aina jos miettii niin kuin musa stand-upia tai musa komiikkaa, niin tulee vaan ehkä mieleen tosi monella se, että no joo, että otetaan akustinen kitara kätteen ja rämpytetään sitä ja sitten muutetaan sanat johonkin olemassa olevan biisin. Mä mietin, että okei, että voisiko tota tehdä jotenkin uudella tavalla? Voisiko miettiä silleen, että ne tyypit, jotka tulee katsoa mun musakeikkoja, niin samaan aikaan kun ne pääsee nauramaan, niin samaan aikaan pääsisi nauttimaan semmoisesta aika laadukkaasta pop-musakeikasta, jossa olisi niin kuin alkuperäissävellyksiä, jotka jäisi soimaan ihmisten päähän. Niin sitten kun mä löysin yksi mun parhaista kaverista, Sam Beckman, on hemmetinmoinen kitaristi ja säveltäjä, niin sitten kun mä esitin tämän idean hänelle, hän sanoi, että kuulostaa hyvältä, aletaan tekemään. Ja nyt pari vuotta myöhemmin niin meillä on kiertue ja nyt me tehdään semmoinen spektaakkeli Umo Helsinki Jazz-orkestran kanssa, jossa nämä meidän hassut biisit tulee 17 henkiselle Big Band-orkesterille. Wow. Ja tämä on nyt, eikö tämä on nyt ensi perjantaina? Tämä on 13.9. perjantaina. No niin, ottakaa päivämäärä haltuun. Ja siis tämä kertoo niin kyllä susta hyvin sen ajan, mitä ollaan yhdessä tehty ja niin tunnettu, niin just tämä, että kun sä aloitit, tai me aloitettiin aika lailla niin kuin samoihin aikoihin pyöriin stand-up-lavoilla. Ja mä muistan, että joku mulle sanoi, että hei, Erkkukin on vissiin aloittanut. Tai jaa, ja täytyy kysyä. Ja sitten niin kysytään, ja sitten sit mä niin näen sut ekan kerran takahuoneessa, ja sitten mä tajun silleen heti. Mä sanoin, että
Ah niin, sä et ole siis tekemässä pelkkää stand-upia, vaan totta kai sulla on joku kiippari täällä mukana ja niin just, soittaa. Sitten mä tajusin heti, että okei, tää on niin eniten erkkujuttu, että sulla on joku flavori tässä. Sitten mä ajattelin, että no tää on varmaan, sit sä teet niin kuin oman soolon, sä teit oman soolokiertueen tällä konseptilla. Mä sanoin, että no niin, että siinä se varmaan oli. Ja sit tulee yhtäkkiä, että eikö itse asiassa mä teen tämän saman shown vielä, mutta mä teen tämän jazz-orkesterin kanssa. Sitten mä sanoin, että mikä helvetti sua vaivaa sille, että jätään muillekin nyt jotain. Ja mä soitin Elon Muskille ja me viedään tämän avaruuteen no niin. Tämä sama keikki. Onko sä tehnyt jotain sellaista, mitä sä oot niinku tehnyt ja koittanut, mutta sit se ei vaan niinku jotenkin maistunut tai lähtenyt tai ollut silleen, että ei tää olekaan. On ihan varmastikin, mutta ehkä mä myös silleen tunnen itseni sen verran hyvin, että ihan niin kuin mä tuossa aluksi vitsailin, että silleen, että keskinkertaisesti, niin siinä on siis totuuden siemen silleen, että en mä lähde myöskään edistämään asioita, joista mä en yhtään tiedä, että voisiko ne olla mua kiinnostavia tai voisiko mä pärjätä niissä. Että kyllä mun niin kuin pitää tuntea itse sen verran, että okei, että vaikka mä en ole niin kuin ihan hirveästi laulanut, niin ehkä toi niin kuin musahomma, niin me päästään kehittämään sitten silleen mun näköinen. Jos jumalauta, 3 vuoden päästä mä tuun kertoa jostain mun tiedäkö kuvataiden näyttelystä, että mä oon alkanut maalamaan. Sitten mä oon potkikaan mut saman tien helvettiin silleen, että ei niinku kaikkea ei pidä tehdä. Ja se on niinku hyvä, kun tiedät, kun monilla mulla julkiksilla on niinku se minnestohoito yleensä aina siihen niinku päihteiden katkaisuun. Niin, sulla voisi olla vaan yleisesti totta. Vaan silleen, niinku, että nyt niinku ne aluevaltaukset vaan loppuu, niin, Erkku. Niin, nimenomaan. Että me viedään sut hetkeksi johonkin rauhoittumaan. Jep. Mut käsittämättömän hienoa kuulla. Ja siis tästä kaikista me unohdettiin myös se, että sä oot myös kirjailija. Niin, lastenkirjasarja. Lastenkirjasarja tehnyt kaikkea. Niin siis sulla on aikaa ensinnäkin tehdä kaikkia. Kun mä puhun niille mun lapsille. Lapset on hiljaa, niin sit mä kirjoitan kirjaa. Kyllähän toi nyt vaatii väkisin jotain perhedynamiikalta. Siis se, että sulla on ilmeisesti niin kuin kaikki klassisesti, että kotiasiat on kunnossa ja urheilu on mukavaa. Pakkohan se olla. Pakkohan se on olla. Ja sit ollaan myös rehellisiä siinä, että mä kutsun itse näitä mun töitä siis höpöhommiksi. Ja se johtuu siitä, että mä oon siis tehnyt mielestäni myös oikeita töitä, eli ollut luokanopettajana. Mm. Niin kun miettii vaikka luokanopettajan arkea ja sitä, että minkälaisia ne päivät on, ne on pitkiä päiviä. Sen päälle, jos niin kun haluaa vielä pitää huolta perheasioista, haluaa käydä salilla, niin se on oikeasti aika kuormittavaa, että sen päälle kirjoittaisi kirjaa. Mutta sitten silleen, että esimerkiksi, no mikä päivä nyt on? Tänään on keskiviikko. Niin mulla on tänään ollut yksi Teams-palaveri, yksi tämmönen niin kun ihan face-to-face-palaveri. Sitten mä oon täällä ja sitten mulla on ilta vapaa. Tiedätkö, niin kun, että eihän muissa ammateissa ole tämmöisiä päiviä. Missä mulla on niin kuin periaatteessa 2 oikeaa työtä. Mulla saattaa olla joku päivä sille, että maanantai on ihan kokonaan tyhjä. No mä täytän sen maanantai sille, että mä en vaan niin kuin kaivan napaa kotona, vaan mä mietin, että ai niin joo, mulla on se uusi lastenkirja idea, mitä mä haluaisin työstää. Että, sä teet sitä. Niin, että tälle esiintyjän töissä, niin mulla aika on hyvin eri tavalla kaikenlaisia. Mä olen just sanomassa, että... No ei noin, mulla ole perhana. No ei mullakaan. Mä ajattelin, että mitä helvettiä sä. Mä oon tehnyt kaiken. Okei, ehkä mä raavin napaa niin sitten maanantaisin, jos ei mulla muuta ole. Se on kyllä ihan totta. Mä oon miettinyt sen, että jos mulla on yksikin päivä silleen, että mulla ei ole mitään, niin mä makaan aivan varmasti se koko päivän ja sit mä vaan niinku mietin ja... What nyt the fuck? Ei mitään, porakkaa vaan. Porakkaa vaan. Porakkaa vaan, ei meillä tässä mitään ihmeellistä. Joo. Tää on ihan perustaa Swiggy ja Köpi Show hetki. Silleen niinku, että on yksi päivä, tai aika päivästä, kun ei mielellään remonttihommia, niin ei kun keskellä lähetystä. Mut niin, siis mulla on ainakin silleen, että jos mulla on vähänkään vapaata, niin mulla menee se kaikki siihen, että mä en tee yhtään mitään. Ja sit samaan aikaan mä mietin silleen vaan, pitäis varmaan tehdä jotain täällä ajalla. Hei, mutta en jaksa. Tuohon mulla on ihan nerokas, koska siis totahan sanotaan just, onko se niinku prokrastinointia, että sit keksii jotain semmoista niinku muuta, katsoa vaikka Netflixiä. Joo. Mun tämän niinku heittomerkissä tehokkuuden salaisuus on se just, että mulla on vaikka 6 projektia. Niin sit kun mulla on silleen, että okei, deadline kirjasta. No siis, okei. 2 projektia. Burnout vittu. Posttraumaattinen reaktio. 2 lasta. Vaimo. Mä oon just päässyt elämäni keväästä tästä ja luettelin, että ehkä mä selvisin ja nyt mulla avataan kaikki niinku uudestaan. Okei, okay, niin. Jos mulla on X määrä projektia ja mä oon vaikka se, että hei, kirjan deadline on, että nyt niinku kustantajalla, että hei, onko sivuja tullut? Ja mä oon sille, ei saankeli ole tullut mitään. Niin mun se prokrastinaatio on sitä, että mä otan jonkun toisen prokkiksen, mihin mulla ei ole deadline. Vaikka silleen, no hei, mun pitäisi kirjoittaa uusia stand-up-juttuja, niin mä niinku välttelen sitä mun oikeaa työtä tekemällä jotain muuta projekteja. Sitten taas, kun stand-upista tulee silleen, keikka huomenna, onks uusia juttuja, en kirjoita tietenkään, vaan mä otan silloin tiedäkö jonkun seuraavan jutun sieltä pöytälaatikosta, mitä mä edistän. Ja sitten vuosien aikana nämä kaikki edistyy jossain määrin ja yhtäkkiä huomataan, että mä oon täällä vaikka teidän esikertomassa. Sä oot fiksu äijä oikeesti.
No, perhe kasvatus. Tämä haastattelu loppuu nyt tähän. Ei vielä, tähän väliin niin mulla tuli semmoinen asia mieleen, että kun mä kuulin, että mä pääsen tänne, niin mä kirjoitin teille semmoisen ylistyskappaleen. Tai semmoisen joo. Niin haluaisitteko te kuulla sen? Halutaan. Ei me sua vielä tosiaankaan potkita mihinkään. Jatketaan ehdottomasti. Väliin, niin meillä on vaikka mitään keskustelua. Ihan mahtavaa. No mutta puhuttiin tästä musaasta ja just vitseistä ja ehkä just silleen, että kun sä oot kuullut livenä, että mitä nämä mun huumoribiisit on, mutta sä et esimerkiksi ole, niin sitten mä eilen mulla ei ole aikaa käydä missään. Just näin. Niin mä sitten eilen kirjoitin tämmöisen kappaleen, no jos laitetaan, mä sain tämmöisen ohjeen teidän ohjeelta, että Kartvallin kolmannelta välilehdeltä löytyy tarvittava biisi. Kartvallin kolmannelta välilehdeltä. Niin joo, täällä on tosiaan tällainen näin, niin sano vaan sitten, kun mä pistän tämän pyörimään. No kuule, pistä pyörimään ja katsotaan, mitä sanoin mä keksin teistä. Okei, hyvä yleisö. Voit laittaa vähän kovemmalle korviin. Tää kappale kertoo mun lemppariduoista. Se menee näin. Viki ja Köpi on ku Tiku ja Taku. Aina kun ne on telkkaris, vähintään toinen niistä on Naku. Joo. Viki ja Köpi on ku Matti ja Teppo. Kasari, tukka, rasittava murre, kumpikin on sana Seppo. Viki ja Köpi on ku JVG. Epäselvällä artikuloinnilla ihan hitosti rahaa tekee. Joo. Viki ja Köpi on ku Deadpool ja Wolverine. Ihan sama, vaikka jutut ois mauttumiin, silti rikko ne ennätyksiin. Yeah. Viki, Köpi, koko kansan lempiduo. Kaikki muut vaan halpaa kopio. Viki, Köpi, ei porilaisuus tai kemiläisyys tai setämäisyys vähennä suosio. Viki ja Köpi, on ku Iida ja Kalle, hittejä toisensa perään, mut oisko aika jäädä tauolle, joo. Viki ja Köpi on kuin Nylon Beat. Toisella on satasen laina, toisella mäkkäri mainoksiin. Viki ja Köpi niin kuin Romeo ja Julia. Viimeksi 500 vuotta sitten tää sisältö ois ollut coolia. Viki ja Köpi on kuin Fintelligenssi. Toisella lököttää housut ja toisella valtava lentopelko. Viki, Köpi, koko kansan lempiduo. Kaikki muut vaan halapaa kopio. Viki, Köpi, niin kuin Frodo ja Sam, molemmat saa kunniaan, vaikka Viki tekee paljon enemmän. Wow. Oho. Uskomatonta, hyvät. Herrat, naiset ja kaikki muutkin. Ernest Lawson. Aikamoista. Olipa hieno biisi. No oli. Kiitos. Kiva, että tykkäsit. Mä vähän jännitti, kun tässä oli vähän tämmönen niinku rakkaudella roustaamista. Niin tää oli tosi hieno. No, mä en tiedä, oletko sä kuunnellut tätä ohjelmaa, mutta tää on rakkaudella ja ei-rakkaudella roustattu ohjelma. Tää oli tosi hieno. Mietin, jos jota saa kyllä roustata. No näin mä ajattelin. Ja kiitos tästä. Me ei nyt roustata sua enempää, vaan me kysytään nyt seuraavaksi sun siis uudesta podcastista, koska se nyt liittyy vahvasti myös siihen, kun me täällä Yle Areenasta pörrätään pihalle, niin tämäkin siis on tulossa Yle Areenaan vastakkain. 20.9. eli muutaman viikon päästä. Joo, muutama viikko. Syyskuun 20. päivä. Joo. Mikä homma? Homman nimi on siis sellainen, että mä oon kuunnellut podcasteja vuosien ajan paljon ja tuntuu, että niitä nousee kuin sateella sieniä. Yeah. Te ootte niin kuin ne OG:t, jotka on tehnyt tätä pidempään, mutta jotenkin tuntuu, että kaikilla on podcastia. Sitten multakin aina kysytti, että Erkku, että tulisiko sulta joku podcasti? Mä olin silleen, että ei, niin kuin, just niin kuin viitatin tähän, että mulla on kaikenlaisia projekteja. Joo. Mä lähden tähän gameen vasta, kun mulla tulee joku hyvä, omaperäinen idea. Ja sitten mä sain semmoisen idean, että hittolainen, telkkarissa on vuosikymmenen ajan tehty erilaisia game show-ohjelmia. Tiedätkö, tietovisailu ja kaikkea muuta. Hirvittävän niin kuin koukuttavia, jos katsoo jotain Haluatko miljonääriksi -ohjelmaa puolison kanssa, niin sehän on niin kuin kaikista parasta, että ennen kuin se vastaa, niin mä oon silleen, hei, B on oikea vastaus, sitten se menee oikein tai väärin. Niin tää
toimii myös podcast-muodossa. Okay. Tämä toimii myös audiossa. Totta kai. Ja tämä on siis game show-ohjelma, jossa mä laitan jokaisessa jaksossa kaksi ihmisryhmää vastakkain kilpailemaan paremmuudestaan. Esimerkiksi rasistit. Se on kakkoskaudella, se tiedetään. Kun mä ajattelin, että ihmisryhmä, mä ajattelin, että siinä no siis nimenomaan, ja raflaavuus on ihan tarkoituksen mukaista, että meillä on niinku tämmöisiä heittomerkissä ihmisryhmiä, kuin vegaanit vastaan lihansyöjät, ateistit vastaan uskovaiset, missit vastaan jääkiekkoilijat, nuoriso vastaan vanhukset. Ja sitten me niinku erilaisten tietoa, taitoa, luovuutta vaativien tehtävien avulla selvitetään, että kumpi ihmisryhmä on parempi. Onko tämä kenties niinku Suomen ensimmäinen game show podcast? No näin mä haluaisin ajatella, että mä en mulle ainakaan tullut vastaan ennen, että tää olisi nyt se ensimmäinen. Ernest Lawson. Kiitos. Joo. Me ei vielä tiedä toki siis, kuinka paska se on tai hyvä se on. Näin, ei vielä tiedetä, mutta 20. päivä syyskuuta eteenpäin me tiedetään. Mutta siis aivan loistava konsepti. Kiitos. Ja varmasti niinku sellainen, että kun miettii, että me aikoinaan tehtiin Yle-X-aamussa, niin meillä oli ainoastaan yksi semmoinen benchmarkattu ohjelma-osio, joka tarkoittaa siis sitä, että on yksi paikallaan pysyvä ohjelma-elementti. Päivittäin. Kaikkea muuta saatettiin vaihtaa viikon aikana, mutta yksi pysyi, ja se oli meidän sinne tänne tonne tietovisa. Joo. Ja siitä niinku me haluttiin itse luopua siitä niinku monta kertaa, okay. Mutta aina sitten niinku katsojapalaute ja kuuntelijapalaute oli se, että ette luovu, että tämä on henki ja veri tämä niinku saakeli 10 minuutin tietovisa, mikä oli siis loppuun. Joka oli kuitenkin kehitetty vielä sillä mentaliteetillä, että kunhan se on meille mahdollisimman vähätöinen. Joo, ja sitten se lopulta alkoi olemaan sillä tavalla, kun sitä oli painettu 8 vuotta niinku siinä, niin se alkoi kysymykset niinku loppuun ja sitten niinku taas niinku ihmisten intohimoista kohtaan niinku kasvoi, joka aiheutti sen, että välillä kun me oltiin itse sitä, että tässä on nyt tämmöisiä 3 kysymystä, niin sitten jengi oli silleen niinku ihan tuli kuumana silleen, niinku, että kerran Viki ei vaan halunnut kilpailla sitä kisaa, niin niinku jengi huusi, että se on sun työ, saatana, pitää se kilpailu! Ja aivan niinku aivan kuumana. Niin Suomi on kyllä semmoista niinku game show tietovisa kansaa. Mielessä mä uskon, että tälle on varmasti tilausta. Ja sitten kun tässä on hyvä juttu on se, että jos sulta jää joku kuulematta, joku jakso, niin sä voit edelleen niin kuin sitä saa, että ai saakeli, että mulla on tämän viikon vielä niin kuin tietovisailut niin kuin vielä käymättä. Just ja sä voit itse tietovisailla siinä samalla just sitten ilmeisesti, eikö näin? Ennen kaikkea, että siinä on erilaisia kierroksia, pari just tämmöistä tietoa ja niin kuin nippelitietoa ja kaikkea muuta yleissivistystä vaativaa, mutta siinä sitten me laitetaan meidän ihmisryhmät kirjoittamaan runoja, me laitetaan heidät tiedätkö, kääntämään sanoja väärinpäin, kaikki tämmöisiä, mitkä vaatii niin kuin hoksottimia, että okay. Mutta kaikki on, tai suurin osa niistä on semmoisia, että myös niinku kuulija pystyy samaan aikaan, kun kuuntelee, niin vastaamaan. Niin. Mä niin näen jo, Viki, että mekin oltaisiin silleen, tiedätkö, lauantai-saunan jälkeen kylpytakit päällä siinä. Kuuntelemassa. Joo, siinä verannalla yhdet olutpullot. Pistäpä se Ernest, pojan. Meillä on paperia päälle. Kynää molemmilla valmiina ja sitten siinä sähkögrillissä on makkarat siinä tulossa. Ja sitten olet, no niin, nyt kuunnellaan, kun Erkkulla on se tietovisa, niin mikä se on tämän viikon meininki? Ihanasti, että imitoitte just sitä toivottua kohderyhmää, jota me toivotamme Oimalle. Että no, mutta nimenomaan tilastaan sille, että kumpa me saataisiin silleen se vähän iäkkäämpi osio ihmisistä kuuntelemaan. Se on yleensä aina se toive ollut kaikilla mahdollisilla mediataloilla, mitä maastamme löytyy. Kun niitä vanhoja ihmisiä saataisiin vaan tämän tuotteen pariin. Se olisi hyvä. Sitä me pyritään. Helvetin hyvä kyllä. Mitä sä toimit siinä kohtaa, kun sä sanoit, että sultakin on kysytty, että milloin podcastia, Erkko, voitko tehdä podcastia, ja sitten sulle tulee se idea, ja nyt se oli tämä vastakkain niminen podi. Niin miten sä toimit siinä vaiheessa, kun sulle tulee se idea? Kirjoitat sä johonkin ylös, alkaako sulla saman tien aivot rullaamaan, ja sä et pysty keskittyä mihinkään muuhun, vai mitä, kun sulla on kuitenkin niin paljon tosiaan näitä juttuja, niin miten sä minkälainen ihminen sä oot? Siinä no kohtaa, kun ideariihi alkaa se riippuu just, että jos on vauva sylissä, niin laitaks me lattialle sen odottamaan, että isä kirjoittaa ideariihi. Mä jätän kaiken. Odotat siinä. Jalalla haltu, sisäterällä haltu. Saakeli, unohdi. Niinpä. Ei siihen varmaan mitään yhtä tapaa ole, mutta siis jälleen kerran mä en tehnyt yksin, vaan mä tein sen mun ystävien kanssa ja totta kai yhteistyössä Ylen kanssa, mutta että meidän ystävät oli siinä sisäpiirissä käsikirjoittamassa ja tuottamassa sitä, niin mä
laitoin ensinnäkin heille sen idean, että hei, mulla on tämmöinen juttu, että ootteko miettinyt, että toimisiko vaikka game show podcastissa? Siis miten se muka toimii? Antakaa, kun mä selitän tämän. Ja sitten on silleen, aah, totta, että minkä takia sitä ei voisi niinku tehdä audiomuotoisena. Niin sitten kun nämä ihmiset on niinku kuullut sen ja mä oon pystynyt perustelemaan sen mun idean paremmin, niin sitten mä aletaan yleensä tekemään sitä. Ja tässäkin oli just se, että mä en mennyt suoraan vaan idean kanssa paperilapulla, että hei, että tässä olisi vastakkain, että pistäkää tämä tuotantoon vaan. Mä tein siis, tiedätkö, pilottijakson omakustanteisesti ja tein siitä, että tältä se tulee kuulostamaan. Sitten mä lähetin sen eteenpäin ja ne oli, että herranen aika, tämä on hyvä. Tämä kyllä ahkera äijä, koska mä huomannut, että sä pienellä effortilla muun muassa esimerkiksi tehnyt, siis tai no pienellä effortilla, mutta tarkoitan siis sitä, että niinku matalalla kynnyksellä esimerkiksi niinku someen te olette tehnyt impro-ohjelmaa. Joo, tällaista, mitä mä ihailen niinku suuresti, koska se on mun mielestä tässä ajassa paras. Mä koitan aina niin kuin nuorille tekijöille sanoa, kun meillekin tulee tietysti kysymyksiä aina sitten. Ja yleensä se eka kysymys on aina se, että miten tonne pääkallopaikalle pääsee. Vaikka me ei olla edes radiossa enää, niin se on aina se kysymys, että miten tonne pääsee. Sitten mä aina koitan niin kuin sanoa sitä, että se vahvuus, mikä tässä ajassa on, mitä ei ollut silloin, kun me ollaan aloitettu, on se, että yleisöä on paljon enemmän, mutta sitä, että totta kai kilpailua on myös enemmän, mutta sitä yleisöä on enemmän ja sitä on eri paikoissa kuin sitä oli ennen. Et silloin meidän oli pakko yrittääkin niin kuin johonkin radioon tai johonkin, koska siellä se yleisö niin, myös koska ei YouTube ollut sillä tavalla, että niin kuin, ei se ollut niin merkittävä media. Nykyäänhän niin kuin YouTubessa alkaa olla kokonaisia, niin kuin katsot vaan jenkkeihin, siellä on niin kuin sketsisarjoja, ajankohtaissatiiri pyörii niin kuin siellä. Pelkästään siellä. Ja just tämä, että mä oon koettanut sanoa kaikille, että kun teillä on kavereita, niin kuin sinullakin on, teillä on ideoita, niin käyttäkää ne teidän ensimmäiset säästönne tai jotain, niin ostakaa kamera, ostakaa mikrofoni. Ja kun kaikki tuommoiset hinnat on tullut niin alaspäin tässä vuosien aikana, että silloin kun me oltiin nuoria, niin kuin kamera oli sille oikeasti siis auton hintainen. Joo. Nykyäänhän on siis, tiedätkö, että siis kännykällähän voi tehdä kaikki. Niin, kaikki siis semmoisia jotain mikrofoneja, mitkä laitetaan tähän rintaan, niin nehän maksaa nämä monta kymppiä enempää ne perusjutut. Että kyllä niin kuin se kynnys on tullut paljon alemmas, jotta siihen niin kuin voisi lähteä paljon. Ja paikkoja, mihin tuutetaan sitä omaa tavaraa ja matskua, niin niinpä, on vaikka kuinka niinpä paljon on, nykyään. On, että tämä on nyt semmoinen niin kuin tsemppi kyllä niin kuin siihen, totta kai Ernestistä mallia hän tekee sitä edelleen selkeästi. No mä tein sitä edelleen, mutta mä ehdottomasti toi oli hyvä nosto. Mä kyllä ihailen tosi paljon just noita, vaikka kun itse ei vaikka tuohon TikTokkiin ole lähtenyt niin kuin vielä sille oikeastaan ollenkaan, mutta sitten selaan sitä tosi paljon. Ja siellä on kyllä tosi paljon niitä nuoria tekijöitä, jotka on keksinyt tämmöisiä. Että mä katson välillä niin kuin joku tosi semmoisen niin kuin low effort sketsin. Ja välillä mä mietin jo silloin, kun oli itse Putouksessakin, että miksi meidän sketsit ei ole näin hauskoja. Tiedätkö, että meillä on tiedätkö, niin kuin silleen Suomen parat käsikirjoittajat, mutta sitten tiedätkö, on joku nykyään joku TikTokista, tiedätkö, itse tekee kaverin kanssa jutuja, ne on niin kuin nerokkaita sisältöjä. Ja siis niin kuin oikeasti sanoo nerokkaita, ja se vaan puhuu sen puolesta, että ei tarvitse sitä rahaa siihen, ei tarvitse sitä tuotantovalueta siihen, vaan tarvitsee nimenomaan hyviä ideoita ja hyviä tyyppejä, jotka haluaa niin kuin tehdä se loppuun. Ja ehkä myöskin sen niin kuin sen alustan ymmärtämistä, koska musta tuntuu, että se syy, mikä takia esimerkiksi vaikka itse kolautin pääni ihan niin kuin samaan hommaan Putousta tehdessä, että huomasin sen, että okei, tässä on, niin kuin, tässä on aivan erilainen tahti tehdä näitä asioita. Ja tietysti sitten, kun tehdään live-komiikkaa, niin sitten kaikki niin kuin edaaminen, ei ole mitään editointia, kaikki pitää tavallaan tekstissä pitää leikata siihen rytmiin ja siihen kaikkeen, mitä halutaan. Niin se on mun mielestä hienoa, että nuoret on niinku selkeästi ymmärtänyt se, että okei, tämä riittää täällä. Nimenomaan. Ja sitten se on just silleen, että jos tän veisi nyt sitten taas niinku, monesti ajattelee, että jos tämä olisikin sillä niinku haivalue sketsi jossain muualla, niin se ei sitten ehkä toimiskaan enää. Mun aina niinku TikTokin se ongelma, mikä itsellä on tällaisena vanhan liiton komedian tekijänä on se, että vielä silloin, kun YouTube alettiin tekemään ekoja sketsejä, niin se oli silleen, että kun sä katsoit hyvän sketsin, niin sä palasit aina siihen samaan sketsiin ja sä tiesit, että Erkku ja totta, Viki teki tämän sketsin. Mutta nykyään, kun mä näen joku hyvän jutun, niin mä en voi tietää, että onko tämä alkuperäinen tekijä. Ja mä oon vanhana kreditoivana ihmisenä, niin se on niinku ainoa, mistä mä en pääse ylös. Se on totta. Ja mä pelottaa se, että se niinku nuorten ymmärrys komiikasta, mikä on äärimmäisen tärkeä osa komiikkaa, on se käsikirjoittaminen ja nimenomaan, että ne ideat, valitettavasti vaikka teillä olisi nyt semmoinen ajatus, että vitsit ei ole kenenkään omaisuutta, niin kyllä ne jumalauta on. Kyllä ne on. Koska ne jos joku keksi jonkun nerokkaan niin kuin sketsi-idean tai näkökulman tai jonkun,
Niin mun mielestä se on jotenkin perversia, niin että sitten seuraavaksi niin kuin Osku voi tehdä sen seuraavan päivän uudestaan ja saada sen ihan niin kuin saman tavallaan suosion siitä. Niin, tai jopa isomman. Ja, niin, sehän on kaikista eniten perseistä. Niin. Ja tuo on niin, kuin niin hyvä räntiaihe ja mua kiinnostaa myös toi. Anteeksi, tämä oli tämmöinen vielä vanha miehen purkaus, se kesken haastattelu. Me ollaan vanhoja miehiä, me voidaan tässä niin kuin avautua ihan rauhassa, koska toi on niin kuin just esimerkiksi... Koska sitä ei ole tarpeeksi podcasteissa. Sitä ei ole tarpeeksi. Internetissä. Mitä ei ole. Tässä pöydässä voidaan sanoa, mitä muuta ei uskalla. Miksei hyvä vanhoja heteromiehiä kuunnella. Saatana. Just näin. Nyt Noniks. Meillä on foorumi ja meillä on ääni Noniks. Vihdoin. Niin. Mutta just tuo esimerkiksi pahimmillaan, kun on näitä keissejä, että joku stand-up-koomikko on vaikka lavalla, siis kirjoittanut vuosiaikainen, hionnut huippusen jonkun jutun. Ja sitten esimerkiksi TikTokissa joku nuori ottaa sen jutun ja tekee siitä tismalle yksi yhteen sketsin, jolloin sitten se tulee tosi niinku perversillä tavalla käänteiseksi, että kukaan ei koskaan kuulekaan tästä alkuperäisestä koomikosta, vaan kaikki ne toistokerrat, kaikki, en mä tiedä, saako TikTokista rahaakin nykyään, niin kaikki ne menee sitten niinku tälle kopioijalle. Kyllä. Niin se on kyllä iso ongelma, joka pitäisi jollain tavalla ratkaista. Joo, mä oon ihan tismalleen samaa mieltä. Ei silleen, että olisi mitään muita isompia ongelmia tässä maailmassa. Tämä, että stand-up-koomikot saa vitseistään kunnia. Mä olen tullut puhtaasti siihen ikään ja mä en sitä peittele, että minulla on nyt oikeus kertoa, kun nuoriso minua vituttaa. Ja nyt tämä on esimerkiksi yksi sellainen asia. Ja jos mulla on mahdollisuus tässä omalla platformilla käyttää se puheenvuoro, niin minähän käytän. Se on oikein. Joo, mutta tänne... Podin lisäksi niin tietysti TTK alkoi rullaamaan. Tällä viikolla eka? Tällä viikolla sunnuntaina alkaa ensimmäinen live, eli ekaa kertaa he tanssivat siellä. Sähän et koskaan ainakaan virallisesti juontanut putousta. En. Edes millään All-Stars-kausilla, etkä millään. En oo. Ei, siis on varmasti joskus laitettu mulle niinku juontajan takki päälle ja juona meidät katkoja, mutta en oo ollut juontajana. Koska siinä. Mä ajattelin, että se olisi ollut niinku hyvin pervoa, että sulla on niinku tapana se, että kaikki ohjelmat, mitkä sä voitat, niin sä myöhemmin sit juonnat myös. Totta, se olisi todella kava. Mut kuitenkin, niin miltä se nyt on tuntunut, kun sä tietysti olet kisaamassa ja hyvin meni, mutta ei ole huonosti mennyt juontohommatkaan. Niin miltä se nyt sitten tuntuu, se jotenkin kivalta, kun pystyy sitä rippileiriä vielä jatkamaan? Tuntuu, niin, joo, tolleen. Koska se nimenomaan on niinku... Eikä ole paineita. Ei ole paineita. Siis se on niin eri tilanne, niinku viettää se syksy siinä itse kisaajana ja ressata viikosta toiseen sitä, että loppuuko tämä matka tähän ja enkö mä saakkaan kaikkia näitä tanssilajeja ja kokeilla ja verrattuna sitten, kun mä, tiedätkö, henkseleitä paukuttaa ja juontaa. No mitenpä ihmiset, onko rentoa reinailla täällä ja kaikki ihan hädissään laittelee someen täyteen, että äänestä meitä. Koska mä muistan itsekin siellä, koska se oli niin iso osa sitä kilpailuosuutta, mutta niin kuin sanoit, rippileiri tai tämmöinen leirikoulu, niin sehän on ihan valtavan jotenkin, siihen uppoutuu sekä kisaajat että tuotanto, että sitten me juontajat ja kaikki muutkin, niin kiva, että se nyt alkaa, että nyt mulla on ollut hyvin vähän tekemistä. Nehän on painut sille jo monta viikkoa treeniksellä, mutta nyt mun työt vasta alkaa ja sehän on oikeasti kyllä yksi mun lempparitöitä. No mä suosittelen siis tuommoinen kuplautuminen niin kuin ihan meidän kuuntelijoillekin, että jos on joku sellainen harrastus, minkä sä pystyt niin kuin aloittaa silleen, että sä tiedät, että tää on joku on-ramp-kurssi tai joku vastaava semmoinen, missä ollaan niin kuin tosi tiiviisti vaikka aina silleen 3 kuukautta kerrallaan. Sitten se vaan niin kuin loppuu ja sitten taas voit seuraavalla keväällä etsiä jonkun uuden. Niin. Tehkää niin. Mä oon huomannut, että niin kuin tasainen harrastaminen ei tuo niin kuin mitään. Mutta työelämästä niin mä oon huomannut sen. Esimerkiksi just putous oli hyvä esimerkki. Ai niin, että se on vähän niin kuin, että se alkaa ja sitten sillä on tiukka lopetusaika. Jep, niin jotenkin se, että sit kun sä oot niin täynnä sitä, niin sit siinä pääsee aina uudelleen siihen leirikoulutunnelmaan. Totta. Ja sitten tunnet myös sen haikeuden, kun se loppuu. Niin. Mutta tämmönen tasainen tekeminen ympäri vuoden esimerkiksi. Siinä ei tuu sellaista. No kaipaat sä tähän niin kuin jotain vaihtelua, koska just putous ja TTK, niin sehän on just se, että se on formaatti on sama, mutta ihmiset pikkusen vaan, ei sille, että koko ajan vaihtuu, niin. Mutta niin pikkusen. Niin kaipaatteko tähänkin jotain semmoista pientä switch upia? Me ollaan yritetty tähän kaiken näköistä, mutta ei se siitä lähde. Ei vaan siis oikeasti, mä hiffaan niin kuin täysin sen, että se on myöskin, tuntuu ainakin katsojanakin, kun vaikka mä en itse ole siis hirveä TTK-fani ollut ikinä. Suorastaan vihaaja. No vähän, mutta sitten myöskin se, että mulla on paljon kollegoita siellä ollut, niin sitä on tullut sitä kautta katsottua. Niin kyllä se välittyy se kuplautuminen myöskin sitten niin kotikatsojiin, ja se on musta tietysti ihan tosi tärkeää, että myös katsojallakin on ehkä sitten, kun kausi loppuu, niin semmoinen olo. On haikea olo, että niin, nytkö tämä jo nyt, loppui. Nytkö tämä tässä loppui, niin siinä mielessä iso ohjelmaa teette. Kyllä, edelleen. Kyllä. Ja tärkeintä on... Kuinka kausit on joku siis 1000? 17. Herra jestas. Miettikää, 17. Onkohan yksi pisimpiä suomalaisia TV-sarjoja, jotka on jatkunut noin pitkään? Putouksella on se
16. Putoustakin 16. No muistaakseni. Mä tulin mukaan kasikaudelle. No sitä, mä taisin mennä kaudella 14 vai 15 tai 2 kautta, sitten. Joten jos, niin. On sitä sitten. Eli sitten aika samoissa menee putous ja TT. No jossain samoissa. Olisikohan jotain, mitäs muuta sitten? Ei varmaan. Mutta totahan nyt ei voi lopettaa ennen 20, se nyt on sanomattakin selvä. Niin, jos ollaan noilla siellä 20. Niin, että se olisi tosi kiusallista. Joo, todellakin. Tuottajille ja kanavalle tiedoksi, että joo, kyllä vielä muutama vuosi. Tässä nyt on kato mahdollisuus, vielä ei tiedetä esimerkiksi sitä, että mikä on kilpailevan ohjelman tilanne tässä kohtaa, niin teillähän on mahdollisuus tässä nyt vaan painaa kaulaa niin. Ties kuinka pitkään tahansa, totta kai. Kunnes tulee ilmoitus, että mikä on tilanne. Mutta yksi ohjelma, mistä puhuttiin tuossa ennen kuin tulit studioon, niin ensitreffit alttarilla. Oh, sulle myös tärkeä ohjelma alkoi eilen. Kyllä. Ensimmäinen jakso tuli, katoitko? Osku, haluatko tulla? Totta kai katoin. Mikä tuli köpi? Köpi ei pysty. Mikä sulla on sitä? Mikä sulla on rakkautta vastaan? Niin. No mikä mulla on rakkautta vastaan? Miksi vihaat rakkautta? Kato mua, saatana. Näytänkö mä siitä, että mun elämässä rakkausasiat niin on mennyt putkeen oikein. No, mä oon oikein saanut oikein sitä rakkautta. No näytät. Kyllä sä oot rakkauden arvoinen köpi. Mutta se on totta vitussa, mutta ei vaan napsu. No. Okei. Okay. Mutta katoit eilen. Katoin ehdottomasti. No mitä vaikuttaa? Teet sä heti alkukaudesta jotain, että jotain veikkauksia, että kuinka moni jatkaa. No siis kyllä mä, kun se on niin jotenkin, tiedätkö, ihmisten kohtaloilla tuolla niin kuin veikkailla. Se tuntuu aina vähän. Niin, no sä teit. No, mikä on sun veikkaus? Yksi kautta kolme. Mikä pari? Se missä miehen pitää olla mies ja naisen pitää olla nainen. Juuri se. Joo, niin, juuri se. Joo, mitä juuri on siellä se. Porilaisia? Ei. Siellä? No, siellä Porilaisia taisi olla. Joo, otetaan siellä Porilaisia jostain. No mutta joo, se oli mun veikkaus. He jatkaa. Itse asiassa, jos pitäisi veikata, niin mä kanssa laittaisin rahat heille puoleensa. Eikö se oli ihan mahtavaa, koska se oli silleen, kun siinä haastellaan niitä erikseen ja sitten se mies oli vaan jotenkin silleen, että kyllähän, eihän tälleen saa sanoa, mutta kyllä minä haluan, että minun nainen on niin kuin nainen ja naisen paikka on niin kuin, on tietyt asiat kotona. Sitten mä kuuntelin vähän silleen, että en mä tiedä oikeasti saisiko tälleen sanoa, että tämä kuulostaa vähän pahalta. Mutta sitten alettiin haastella naista ja nainen on silleen, kyllä minusta olisi tosi tärkeää, että on selkeät roolit, että nainen on nainen. Ja mä olin silleen, täydellä. Kyllä, Kanala ja kumppanit on saanut hakea oikeat tyypit. Kyllä, Kari Kanala tietää, mitä hän tekee. Mulla on vähän sellainen olo, että kyllä siellä kysymyksissä varmaan kysytään, kun niitä matcheja tehdään. Joo, varmasti. Mitä mieltä oot siitä, että pitääkö miehen olla niin kuin mies? Onko naisella joku paikka taloudessa? Niin. No se on keittiössä. Okei, niin. No nämä menee varmaan. Jaa, nämä yhteen sitten. Mutta eihän siinä ihan hirveän hyvä niin kuin track record ole ollut. Että ei, aika niin kuin harmillisen vähän niitä pareja muodostuu. Ja sen takia mä oon yrittänyt tällä niin kuin vuosien ajan kampanjoida itteni semmoiseksi asiantuntijaksi, koska mulla on niin paljon mielipiteitä ja mä mukaan tiedän näistä. Niin mä toivon, että joku päivä Kari ottaa mut sinne rinnalle. Eikö sä teit jonkun tällaisen omankin pariutumisohjelman? Siis joo, totta tein. Se oli kans tämmönen niinku, se itse asiassa joo, kumpu siitä, että oli joku kausi, siitä on varmaan jo monta vuotta, ehkä 5 vuotta, 4 vuotta, että ei tullut yhtään paria. Niin, kaikki päättyi siihen, että emme halua olla yhdessä. Mä olin silleen niinku plaa, että mä oon käyttänyt taas koko syksyn tähän elämästä, tähän teidän puolesta niinku jännittämiseen. Niin mä olin silleen, että no ei toi noin vaikeeta voi olla. Että tiedätkö, jos sä laitat tiedätkö, 2 joensuulaista yhteen, niin ei varmaan tule paria, tiedätkö, että ei niinku, ei ne vaan toimi. Niiden pitää olla jotkut eri ihmiset, niin, tai niinku eri suvusta edes. Niin, ei välttämättä. Niin, riippumaan. Niin sit mä tein silleen, mä laitoin mun Instagramiin siis, että hei, että jos haluat, että mä löydän sulle parin, niin vastaan näihin kysymyksiin. Mä kysyin siis kaikkia lempibändejä ja mun mielestä tärkeitä asioita. Ja mä sain siis 500 hakemusta. Joo. Yli 500 ihmistä oli silleen, että hei. Minä laitan Ernest Rossin. Eikö oikeesti? En ole koskaan ikinä tavannut eikä tuntenut, mutta aina minulle puolisani. Tinder on pelattu läpi, mä en ole löytänyt rakkautta, että ei tää niinku huonompi voi olla. Joo. Ja mä järjestin 3 treffit, josta 2 pariskuntaa jatkoivat yhdessä. Oikeesti? Joo, wow. Nyt siitä on vuosia, mä en enää moneen vuoteen niinku selvittänyt, että ovatko he edelleen yhdessä. Mutta siis 2/3 oli paljon paremmin kuin se 0/3. No todellakin. Niin kyllä rakkaus kiinnostaa ja nimenomaan muiden rakkausasiat kiinnostaa. Niin saa nähdä, että saako tuo jatkoa joskus. No me ollaan käyty siunaamassa yksi pari silleen, että mä olin tuntemattomien ihmisten. Tuntumattoman tyypin bestmaninä. Mitä? Joo. Me radiossa tehtiin joskus sillä tavalla, että sai ilmoittaa, että. Kun köpi ei ollut ikinä ollut bestmani niin, ja mä olin pari otteeseen. Niin sitten just. Vaan niin kuin tehtiin silleen, että ilmoitaan, että jos olet menossa naimisiin ja haluat niin kuin silleen köpin bestmaniksi. Sitten mä en saanut tietää mitään etukäteen siitä. Hakemuksia siitä tuli paljon. Joo. Ja sitten me valittiin sieltä yksi Heidi ja Ilari. Ja Heidi. Ja mentiin heidän upeisiin häihin ja tavattiin kirkossa siis ekaa kertaa. Niin kuin. Joo. Ja mä tiputin vielä
sormuksen muun muassa alttarilla. Voi jumalauta. Joo, siinä kohtaa ne on ollut Ilarialla sille, ei tää ei ole hyvä idea. Joo, ja sit mä pidin puheen. Tietämättä ja kerroin, miten mä Ilarialla tavattu ja kaikkea muuta. Ja hyvä. Joo, ja se oli tosi hauska keissi, mutta hyvällä rekordilla hekin ilmeisesti edelleen. No on, olisiko jopa muutama lapsi. Niin. Okay. Niin. Ne ovat yhdessä edelleen. Niin, meillä on se hyvä rekordi niin kuin tässä. No todella hyvä. Tässä, mutta se, että jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin kuin tähän aiheeseen nyt päästiin, niin nythän on paljon kirjoitettu siitä, että just niin kuin tämä deittikulttuuri ja kaikki, niin ei nyt sitten jollain tasolla niin kuin suurella osalla ihmistä oikein toimia. Sitten on niin kuin, just oli vähän aika sitten taas joku sellainen, missä joku Valtteri 30V kertoi, että ei vaan, vaikka kuinka yrittää, niin ei vaan natsaa ja haluaisi vaimoja ja perheen, mutta ulkokehälle tässä jäädään. Niin kerro nyt tämmöinen asiantuntijan mielipiteesi. Sinähän olet pitkässä parisuhteessa ollut ja perhe löytyy ja kaikkea, niin, mitä kuvittelet, että mikä se sitten paras tapa olisi se, että ihmiset jotenkin löytäisivät paremmin toisensa? Kun ei se Tinderi eikä deittisovellukset nyt näytä olevan se. Toi on ihan sairaan hyvä kysymys, että mä niinku tunnen heti tässä silleen vastuuni, että mä en voi niinku heittää tätä silleen lekkereiksi. Koska tää voit heittää, siis niinku mutta tää oli vähän vakava kysymys. Niin, mutta tää on silleen vähän vakava. Ja siis niinku, ja jotenkin mekin ollaan oltu mun vaimon kanssa melkein 14 vuotta yhdessä ja jotenkin sitä toivoisi, että kaikki, jotka tuommoista niin kuin vakituista parisuhdetta elämänsä etsivät, niin semmoisen löytäisivät. Mm-hmm. Ja sen takia just toi ensitreffit alttarilla on mun lemppari, koska siinä ei niin kuin nimenomaan jotenkin mun mielestä osallistujat ei ole siinä minkään julkisuuden tai maineen vuoksi, vaan siinä niin kuin oikeasti ne on vilpittömästi silleen, että mä oon etsinyt kaikkialta, että nyt niin kuin mä annan avaimet teille, että please löytäkää mulle joku. Ja se on tosi silleen haavoittuvainen tilanne. Se on tosi semmoinen, että siinä ei mä niinku, vaikka mä vähän omassa somessakin keksin vitsiä heitä herjaa, niin kuitenkin mä vilpittömästi on tosi niinku ihailen heitä, että miten he uskaltaa tuolla omalla naamalla. Niin tosi rohkeita. Mutta just se, että kun säkin kerrot tämmöistä kavereista, jotka sit ei niinku löydä, niin jos siihen olisi joku vastaus, niin kyllä se olisi niinku löydetty jo, mutta Niin, kun musta tuntuu vaan, että onko tämä nyt enemmän niinku sitä, että tätä on aina ollut, mutta koska ei maailma on ollut erilainen, niin näistä ei ole ehkä niinku kirjoitettu ja puhuttu ja niin paljon. Vai onko se todella niin, että lopulta se aluksi kaikki avaimet käteen antavat niinku deittisovellukset, kun rantautui Suomeenkin, niin sen alun tavallaan huippupiikin jälkeen niin onkin huomattu, että itse asiassa tämä vaan sotkee tätä järjestetyt avioliitot. Kiitos. Se on. Se on Yleisradion ja Ernest Lawson virallinen kanta. Että järjestetyt avioliitot, sehän se on. Mahdollisimman nuorena. Mahdollisimman totta kai heti niin kuin teekö kehdossa vierekkäin, niin sitten laitetaan, että hei, joku päivä te marssitte alttarille. Siis, näinhän se on oltava. siis mun on pakko sanoa, että tämä on nyt ihan hirveä, tämä on aivan hirveä mielipide, mutta, ja tämä ei ole edes mielipide, vaan tämä vitsi. Mutta se, että kaikki nyt tietää, että järjestetyt avioliitot niin kuin maailmassa siis ihan hirveä ongelma, kun sitä edelleen harjoitetaan niin kuin tuolla tietyissä kulttuureissa. Mutta kun esimerkiksi Ville nyt tuntee mut tosi hyvin ja tietää, millainen ihminen mä oon. Ja kun mä vihaan kaikkea niin kuin säädön määrää ja muuta, niin mä en tietyllä tavalla välillä mut tulee sellainen turhautuminen, että mä en olisi niin kuin pistänyt pahitteeksi, että mä oon niin kuin 7 ja sit mun vanhemmat vaan kertoo, että näetkö tuon punaisen talon tuossa päässä. Siellä asuu Maija. Maija, saattaa tulla parturikampoja rasisti, mutta tai... Kuten vanhemmistaan. Tai liberaalisairaanhoitaja. Hänen vanhempansa on jo niin, rasisti ja parturikampoja. Molemmat, joten todennäköisyys on aika korkea. Molemmat vielä kaikille. Mutta teistä tulee me ollaan nyt sovittu Pekan ja Johannan kanssa, että... Rahat on vaihtaneet omistajaa. Niin, mä tiedän, että niinku monissa tapauksissa ihmiset tulisi sun aikaan, että ihan kamalaa, mun vapautta riistetään ja niinku, miten tämmöistä voidaan tehdä. Mutta silleen, kun mä oon just tämmöinen ihminen, että mä olisin varmaan sen aluksi kanssa, että hei saakeli, voi ei. Ja sit mä olisin saman kanssa, että... No toisaalta nyt mulla ei ole aikaa muuhun. Mulla ei tarvitse tätä niinku miettiä. Se helpottaisi, nopeuttaisi mun elämää. Et niinku, niin, että nyt niinku otetaan vähän silleen niinku järjestetyt avioliitot, Ernest Lawson, kaiken niinku tää aamurina toimimisen jälkeen. Nimenomaan. Kaiken tämän jälkeen, niin silleen tää vie vähän pohjaa sun erkkutreffeiltä ja ynnä muuta. No en mä tiedä, kyllä niinku periaatteessa erkkutreffitkin oli vähän niinku mun järjestämät treffit, että minähän siinä tein just sitä
kuin matchmaker. Just ensitreffit alttarilla joku tekee sen päätöksen. Että... Oliko se vaikeeta katsoa niitä matcheja? Siis oli tosi vaikeeta, koska halusi siis oikeasti matcheja, siis löytää niin täydelliset. Ja sitten kun mulla oli hirveellistä kysymyksiä, että mä mietin, mitkä oikeasti merkkaa ja mitkä on tärkeitä asioita, mitkä arvot kohtaa ja mitkä ei missään nimessä ole jotkut isot kysymykset. Toinen haluaa lapsi, toinen ei halua, niin ei varmaan kannata laittaa toi samaa. Liian paha mulle. Mä oon ihminen, joka haluaa nähdä, että maailma palaa, niin mä olisin just silleen, niin kun mä en voisi vastustaa kiusausta, kun siellä joku silleen, että ehdottomasti ei lapsia, että mä haluan lapsia. No yksi läpällä. Tää vuotta siis on kyllä yksi hupi pari pitää. Ei. Mä otin sen tosissani ja laitoin mielestäni parhaat yhdistelmät. No mitä Ernest Lawson haluaa vielä tehdä elämässään, kun kaikkea on jo tehty? Mulla on semmonen maalaustaiden näyttely tulossa. Oi jumalauta. Tuleeko joskus vielä opettaja? Mä väitän, että joskus kyllä mä palaan vielä siihen hommaan. Mä tykkäsin sitä ihan hirveän paljon ja se on oikeasti maailman, no ei maailman kivoin duuni missään nimessä, mutta siis mä olin mielestäni tosi hyvä siinä ja mä veikkaan, että joku päivä mä teen sitäkin, mutta... Mä teen näitä niin kauan, kun näitä on tarjolla. Sussa on kyllä semmoinen puoli, että kun mä katson sen, että jos sä olisit ollut mun opettaja, että sä oot just sopivalla tavalla niin kuin cool ja auktoriteettinen silti. Semmoinen vähän niin kuin, että... No, olitko sä ala-asteella? Mä olin ala-asteella, joo. Ruokaopettajana. Mä olin aika, kyllä mä pidän itten aika tiukkiksena. Mä olin aika silleen, niin kuin, että mä en ole niin huumorintajuinen teikkö opettajana kuin mitä mä ehkä tälleen oon. Kyllä mä niin kuin haluan, että asiat hoidetaan ja sit kun asiat hoidetaan teikkö sääntöjen mukaisesti ja skarpisti, niin sit me voidaan olla rennommin. Mutta veit sä esimerkiksi keväällä luokkaa pitämään biologian tuntia ulos? Totta kai. No niin, okei. Okay, eli hyvä homma. Mikä sadisti homma. Niin, siis totta kai, joo. Ja paljon tehtiin kaikki. Mut joo. Meillä oli silleen, että kun oli kevät, niin opettajat oli Länsiporissa, oli vaan silleen, niin kuin, että nyt voitte katsoa ulos ikkunasta. Ja riittää, ja sitten jatkettiin. Erot kiinni. Joo. Eikö se ole mukavaa, että tuntuu ihan kuin lukuvuosi olisi lopuilla. Kiitos, herra opettaja. Herra opettaja nimenomaan. Joo, no mutta ei ole mitään semmoista niin kuin viihteen saralla mitään suurta. Tietysti nyt on aina tyhmä kysyä, kun just uusi projekti tulossa. Ja niin, pari kiutta. Niin. Siis onhan mulla siis just näitä niin kuin pöytälaatikkoprojektejahan, siis on sit aina se 6 kappale. Että sitten kun tiedätkö, deadline puskee yhdestä, niin mä alan, siirrän katseeni johonkin toiseen, mutta tämä nyt on vähän tämmöinen niinku tylsä ja kliseinen asia sanoa, mutta et kyllä se niinku oikeasti niinku varmaan itsekin allekirjoitat, kyllä se varmaan muutti, tai ainakin mulla muutti ja varmaan sullakin muutti jollain tavalla sitä uraorientoitumista, kun lapset tuli, koska sen jälkeen, tai silloin sitä ennen niin kuin mietti koko ajan, että mikä on seuraava saavutus, mikä on seuraava työ ja mun on pakko saada, vitsi kun mä en sanonut tota roolia, vitsi kun mä en sanonut tota työtä, nykyään sitten kuitenkin, kun se mun niin kuin perheasiat pyörii niin kuin mielessä 80% kaikista ajasta, niin sitten niin kuin miettii enemmän semmoisia, että mun esikoinen aloitti koulun, että vaikka silleen, että mitenhän sillä menee ja onkohan se pärjännyt ja silleen, mitenhän niin kuin hänen tiedätkö suhteet ja tämmöiset kaveriasiat menee. Ja sitten taas, niin kuin, että jos saa duuneja, niin tosi kivaa, mutta ne on kuitenkin vaan duuneja. Vaan tiedätkö, duuneja, että pystyy suhtautumaan. Kyllä se ärsyttää, jos käy koekuvauksessa eikä saa sitä roolia. Mutta sitten niin kuin aina ajattelin, että no, se on vaan duuni, se olisi kestänyt vaan tiedätkö kuukauden ja sitten mä olisin mennyt seuraavaan. Niin kuin, että se ei enää aiheuta semmoista. 100% samaistun. Itsellä kanssa jotenkin maailma muuttunut lasten jälkeen. Ja edelleen suhtanut töihin just tolleen. Ne on vaan duuneja. Ne on vaan töitä. Ei mua haittaa yhtään, että jos sä menet taas. Mutta onko sulla yhtään niin kuin rentoa? Rentoutunut se olo sen jälkeen. On rentoutunut niin. aika paljon. Niin. Että nykyään ehkä ajattelee enemmän silleen, että kuhan vaan on töitä. Niin, eikö just niin. Nimenomaan. Ja kyllä että ainakin, on kivoja töitä, missä pystyy oikeasti antamaan itse. Ainakin niin kuin näin sivusta katsottuna, niin kyllä musta tuntuu, että sä oot rentoutunut. Ei enää mitään haaveita, ei mitään unelmaa. Et sä luovuttanut missään nimessä on, mutta se, että jos sä olit ennen, sä olit monta vuotta, siis ennenkin sellainen, että sä et ihan hirveästi halunnut stressata töistä, vaan sä halusit enemmänkin silleen, että työ on aina mahdollisuus ja sitten niin kuin mennään sen mukaan. Ja sit mä huomasin, että ehkä jossain kohtaa just ennen sitä niin kuin ensimmäisen lapsen saamista, niin sit alkoi olemaan sullakin semmoista niin kuin ehkä minusta niin kuin säteilevää tai mailan puristamista tai jotain muuta. Mutta sit se oli jännää sitten, kun se eka muksu tuli, niin sitten se kyllä niinku taas niinku heti resetoitu. Vähän ehkä liiankin kauan siitä alkuperäisestä. Mutta se on ihan ymmärrettävää. Kyllä. Mutta niin se pitää olla. Mutta mulla on vaan niinku se, että kun mä en millään jaksas silleen, että mä oon niinku miettinyt, että
että onko se kuitenkin sit terapia vielä halvempaa kuin se lapsi, että mä en ole vielä niinku valmis, se vaan oma mielenterveyden takia. On se halvempaa kuin lapsi, siis todellakin lapset on sairaan kalliita. Niin, niin sen takia mä oon ollut sit vähän vielä silleen, että not yet. Joo, joo, mä ymmärrän ihan täysin. Mutta kyllä mä niinku innolla myös odotan sitä, kun siis Villehän käyttää mua kohtaan aina näitä. Me ollaan siis, mun mielestä niinku oikeastaan tämmöinen niinku hieno asia behind the scenes, mitä ei ole tullut mieleen sanoa, mutta tuolla sitten välillä, kun ollaan maailmalla kierretty esimerkiksi nyt yhdessä ja kaikkea muuta, sitten tulee niinku se, että kuvaukset on tehty ja sitten nähdään toisemme ja sitten tulee joku semmoinen, että no odotellaan tässä nyt vielä 8 tuntia vaikka jotain lentoa tai jotain muuta. Sitten siellä löytää itsensä niin kuin jostain eurooppalaisesta niin kuin isosta puistosta. Istutaan vaan hiljaa jossain puiston penkillä ja toinen syö jäätelöä ja toinen juo kokista. Ja sitten on just silleen, niin kuin, tulee juteltua niin kuin jotain asioita. Sitten musta on hienoa, että kun joskus se menee siihen, että itse vähän ulos puhaltaa just sitä, niin kuin, että no en tiedä, että kai se tavallaan kiinnostaisi, mutta ei se sitten. Ja sitten Mikillä on aina samat. Et sitten välittömästi, kun mä oon sanonut, että ääneen, niin jostain kuuluu lapsen itku tai joku, niin, mikä ärsyttää mua helvetisti. Ja sitten mä oon sillä, että aah. Ja sitten Viki aina sillä, että ei se sitten, kun se on oma, niin ei se ärsytä. Niin, sitten mä oon sillä, että toi ei päde vittu mihinkään. Toi ei voi päteä niinku mihinkään. Se pätee täysin. Niin, kuuntele nyt. Täysin. Kuuntele nyt. Ei, siis lapsethan on ihan pääosin tosi perseestä. Siis suuri osa lapsista on ihan hirviöitä. Niin. Mutta sitten omat, ne on, vaikka ne olisi käytetys ihan perseenä, silti ne on niinku kaikista rakkaimpia. Ja mutta vähän perseestä myös. Ja vähän perseestä, mutta silti niinku mä en laittaisi niitä kiertoon toisin siis, kuin mä en jaksaisi katsoa yhtään naapurin lasta. Siis tää oli mun mielestä, mä kirjoitin nämä molemmat ylös, koska totta kai tää on se meidän ero. Mun komikaivo käy niinku koko ajan, mä sillä, että tää on matskua, niin mä kirjoitan tän niinku johonkin niinku ylös, mutta mä muistan mikä se oli. Niin. Tämä oli se toinen, että ensimmäinen oli se, että ei se ole niin paha sit, kun se on oma, mutta tämä on mun suosikki, joka on silleen, kun mä sitten sanoin, jatkoin sitä pohdintaa, että no joo, kaikesta huolimatta, että tuntuu jotenkin sit siltä, että onks mä sit vaan jotenkin liian itsekäs tai jotain muuta, mutta ei nyt oo niinku, en oo ajanut elämääni niinku siihen suuntaan oikein missään vaiheessa kenenkään kanssa, että nyt se niinku tapahtuisi, niin sit Viki on silleen, niin. Niin kuin kaikissa jutuissa, niin siinä on hyviä juttuja ja sitten huonoja juttuja. Niin kuin kaikissa, niin kaikissa jutuissa, kaikissa, siinä on hyviä puolia, sitten siinä on huonoja puolia. Sitten mä oon sellainen, että toikaan ei rohkaistu mua mitenkään. Ei se kyllä, ei se. Se on täysin totta, mutta ei se kovin rohkaisemaan ollut. Ei, sun pitäisi niinku rohkaista mua. Se on niinku ihan sama, kun sä miettisit jotain, niinku, tiedätkö, jonkun aivokasvaimen niinku poistamista. Ja oot sillä, niinku, mua jännittää, mä en pysty siihen. Ja toinen on sillä, että no niin kuin kaikessa, niin siinä on hyviä puolia, sitten vähän huonoja puolia. Se hyvä puoli on se, että jos se kasvaa ja lähtee sieltä, se on tosi hyvä. Huono puoli on se, että jos se ei onnistu, niin se on aivan, että niin sä kuolet siihen. Mutta niin. näin se on. Se joo. Mutta tämä oli hieno loppukaneetti tähän. Kiitos. Kyllä. Ja hyviä ajatuksia varmasti meidän kuuntelijoille, koska mä tiedän, että joku muukin siellä tällä hetkellä tuskailee sen kanssa, että ura vai perhe vai mitä, niin muistakaa nyt kuitenkin, että ne olisivat lopulta vaan töitä. Se on justiin sanottu. Hyvin sanottu. Just näin. Erkkua näkee TTK:ssa 20. päivä syyskuuta Yle Areenassa uusi vastakkain. Kyllä. Podcast, game show, visailu, kisailu, Skirtiford. Menkää kuunnelkaa. Onko sinne sun keikalle vielä lippuja? On keikalle vielä lippuja. Permanto on melkein myyty, mutta sinne ylös vielä mahtuu. Eikö se oli vielä Savoy? Se on Savoy Teatterissa Helsingissä. Se on hieno 13. paikka. Hei, menkää ihmiset oikeesti. Siis se on niin mun mielestä niin ihana ajatus, että sä teet sen vielä niin tolleen isosti. Joo, ja sitten mä käyn vielä minirundin tekemässä Oulu, Tornio, Kajaani, että jos olette pohjoisessa, ettekä pääse Helsinkiin, niin tulkaa sinne marraskuussa. Häntä näkee joka paikassa kaikkialla. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.